Tervetuloa lähteelle. Eikö se ole hienoa, kun saamme olla taas lähteellä ja vappu on takana. Oliko seurakunnasta kukaan vappumarssilla? Taisi Tampere olla lähimpänä, missä oli. Sinä olit? Jaha, hienoa. Joo, mä oon netistä tähän nyt. Eikö se ole hienoa, kun Jeesusmarsseja järjestetään, ja on niitä järjestetty jo pitemmän aikaa, mutta olette kaikki sydämellisesti tervetulleita niin täällä kuin siellä netin ääressäkin. Ja tänään meillä on puhuja vastuussa Topi ja aihe on armolahjat. Ja puhe on kuulemma pitkä, että otetaan sitten hyvä asento, kun se tulee kohdalle. Ja minä lupasin puhua lyhyesti, mutta kun pohjalaisesta miehestä ja en tiedä. Mutta rukoillaan tähän alkuun, että me saataisiin täällä olla oikein Herran läsnäolossa ja että Pyhä Henki olisi meidän kanssamme täällä. Ja laulut, meillä on tuttu lauluporukka täällä, aika vähissä näytti olevan soittajat ja laulajat varsinkin, mutta rukoillaan heillekin voimia tähän päivään. Joo. Kiitos rakas taivaallinen Isä siitä, että me saamme olla tässä jälleen yhdessä koolla. Herra, sä tiedät jokaisen meidän tilanteen, minkälaista tilanteesta me itse kukin olemme tänne tulleet. Mutta kiitos, että olet luvannut olla läsnä täällä Pyhä Henkes kautta. Ja se on hienoa, että me ei kokoonnu ihan missä hyvänsä nimessä, vaan me saamme kokoontua Jeesuksen nimessä. Siinä korkeimmassa nimessä, mitä maan päällä on. Herra, me uskotaan siihen, että sä tahdot meitä jokaista siunata ja avata meidän sydämet näille lauluille ja myös tälle toivon opetukselle. Ja siunataan toivoa jo tässä vaiheessa siihen, että hän saa rauhallisen mieleen ja hän saa, Herra, sun sydämeltä niitä sanoja, mitä hänen tulee puhua. Kiitos Jeesus, että saamme olla yhdessä koolla vielä tänä päivänä vapaasti. Jeesuksen nimessä. Aamen. Joo. On ainakin hyvä syy sanoa, että kun on selkävaivainen, niin pitäisi saada istua. Se on mukavampi olla tässä, kun saa olla istuallaan. Ja voi olla, että seisaltaan, jos menee 30 minuuttia ja vähän ylikin, niin sitten toi on semmoinen hankala tilanne. Kiitos Herralle. Meillä on kaunis kevät. Ajatellaan, Suomessa on mahtavaa, kun on 4 vuoden aikaa ja me saadaan nauttia niistä kaikista. Ja ei ole niin kuin tuo Martti sanoi, että on kiirettä niin kuin Kiinassa, ei ehdi mitään, kun juostaa rahan perässä ja on sitä ja tätä. Se on ihan tosi, että meillä on sentään semmoinen luksus täällä Suomessa, että meillä on vuodenajat, meillä on rauhallista, ei meillä ole ihan hirveätä kiirettä minnekään. Jos mennään vielä tuonne Lappiin, niin älkää pojat hötköilkö. Että siellä ei tarvitse hötköillä. Täällä nyt ehkä vähän, mutta meidän suomalaisen luonnekin on vähän sellainen, että ei me olla ihan kaiken äkkinäisempiä. Aina vähän vitsailee nuo kaverit, kun tuo kansainvälisessä porukassa liikkuu, niin että sähän olekin suomalainen. Että kun jonkun asian vastaa siihen hiukan myöhässä, niin joo, tämähän on tätä. Niin, että sä oletkin sieltä Suomesta. Näinhän se menee. Leevi puhuu tuossa muutaman sanan näistä, kun oli tyrkätty käyntikortteja käteen ja se on todella tänä päivänä erikoinen tilanne. Ei tämä ole mitenkään outo asia. Jeesus puhui meille, että lopun aikana tulee monenlaisia harhaoppeja, jotka vaikuttaa meidän keskuudessamme ja pyrkii pääsemään, mutta sen takia meille on annettu ja Jeesus sanoi, että te saatte voiman ja me saadaan vastaanottaa Pyhän Hengen armolahjoja, jotta me pärjätään täällä, me ymmärretään ja nähdään, että mikä asia ei ole Jumalasta. Me pystytään arvioimaan. Ja niin kuin viime sunnuntain puhuja hyvin mainitsi, että armolahjat on seurakunnan rakentamisen. Se on todella sitä. Näistä armolahjoista puhutaan paljon ja tänä päivänä näkyy nyt
tuolla eri puolilla. En tiedä, onko sama asia vai eri asiaa, mutta tuolla näkyy erilaisia profeettakouluja ja mitä kaikkea. Ja niihin on ympätty ties mitä ja opetetaan profetoimaan ja mitä kaikkea. Ja viikonloppu asumisen, ruokien ja opetuksen kanssa maksaa 600-700. Ne on tällaisia. En mä tiedä. Mulla on se käsitys, että tämä on vähän mennyt överiksi ja ei Jumala ole tätä näin tarkoittanut. Armolahjat on tarkoitettu seurakunnan yhteiseksi hyödyksi ja se on meille jokaiselle on luvattu. Meille on luvattu antaa erilaisia armolahjoja seurakunnan keskellä, että me voitaisiin hyvin, että seurakunta voi hyvin ja se pääsee eteenpäin, että se voisi julistaa evankeliumia Jeesuksesta, että se voisi viedä evankeliumia eteenpäin. Se on se tarkoitus. Mä otan tähän alkuun, mä en tiedä, onko tämä nyt ihan hyvä, mutta mä kuitenkin otan tähän apostolien teoista esimerkin, mitä silloin jo oli. 8 ja 18 se alkaa tästä, kun apostolit oli Pietari ja Johannes olivat siellä liikkeellä ja kun Simon näki, että henki annettiin sille, jonka päälle apostolit panivat kätensä, toihan heille rahaa ja sanoi, antakaa minullekin se valta, että kenen päälle minä käteeni panen, se saa pyhän hengen. Mutta Pietari sanoi hänelle, menkö rahasi sinun kanssasi kadotukseen, koska luulet Jumalan lahjan oleva rahalla saatavissa. Se oli kova vastaus ja vielä hän jatkoi, että ei sinulla ole osaa eikä arpaa tähän sanaan, sillä sinun sydämesi ei ole oikea Jumalan edessä. Tee siis parannus ja käänny tästä pahuudestasi ja rukoile Herraa, jos ehkä vielä sinun sydämesi ajatus sinulle annetaan anteeksi. Pietari oli tiukkana ja hän sanoi kovat sanat Pyhän Hengen vaikutuksessa. Sillä minä näen sinun olevan täynnä katkeruuden sappeja ja kiinni vääryyden siteissä. Eli tämmöinen välähdys sieltä apostoliselta ajalta, alkuajoilta, ihan ei tämä ollut mun tekstissä edes, mutta ajattelin, että mä otan tämän tähän, koska tällaisia asioita, tämä mistä mä mainitsin, niin on levinnyt ympäri maata. Rovaniemeltä, Hankoniemelle, siis joka kaupungissa, Jyväskylä, Pori, Iisalmi, missä kaikkialla sitä on, Tampereella, Helsingissä. Se on profeettakouluja. Se on tullut jostakin USAsta ja eikä sieltä aina kaikki ole hyvä. Mä sanon, siellä on kyllä todella hyviä seurakuntia, mutta nämä seurakunnat tekee työtä paikallisesti. Ne julistaa evankeliumia sen paikkakunnan hyödyksi, jolla ne on. Ne julistaa siellä evankeliumia, tekee ahkerasti työtä ja julistaa siellä, pitää esillä Jumalan sanaa. Ei ne lähde hötköilemään mihinkään Suomeen tai mihinkään muualle. Mä olen sanonut, että Suomeen tulee sieltä semmoiset, jotka ei siellä pärjää. Että näin se käy. Olen sen verran tietoinen siitä, koska se on ollut. Joo, rukoillaan tähän alkuun vielä, että Herra siunaisi tämän osion ja Herra antaisi tähän viisautta julistaa oikealla tavalla ja voimaa. Isä Jeesuksen nimessä me tulemme sinun tykösi ja kiitämme siitä, että sinä siunaat tämän hetken ja tämän sanan, jonka olen saanut, Herra, ja että se vaikuttaisi kuulijoissa, se vaikuttaisi ihmisissä sillä, miksi se on lähetetty, ja että Pyhä Henki saisi virvoittaa ja avata meidän sisintämme näkemään, Herra, sinun valtasuuruuttasi ja voimaasi. Jeesuksen nimessä, aamen. No, perusta sille, että täytytään Pyhällä Hengellä, että sä täytyt Pyhällä Hengellä, että olet uudesti syntynyt. Uskot tietysti Jeesukseen. Sun pitää uskoa Jeesuksen, että olla uudesti syntynyt. Kuinka moni on saanut Pyhän Hengen, kokenut Pyhän Hengen täytettä? Täällä on monta. Kiitos Herralle. Todella monta. Ja se, että armolahjoja
Jumala jakaa. Ja se on tämän meidän pienen yhteisön hyväksi. Me saadaan niitä sen takia, että me voitaisiin tavoittaa niitä, jotka ovat ulkopuolella, jotka ovat tuolla kaupungissa, jotka sairastavat, jotka ovat synninsiteissä, jotka eivät tunne Jeesusta, yrittävät elämässään eteenpäin, mutta me voimme Jumalan armosta julistaa evankeliumia voimallisesti, koska Jumalan sanassa sanotaan näin, että ei kukaan voi tulla Isän tykö, ellei Pyhä Henki häntä vedä. Eikö niin? Eli meidän pitää päästä siihen tilanteeseen, jossa me voidaan julistaa evankeliumia, julistaa Jumalan sanaa, että Pyhä Henki on siinä läsnä. Pyhä Henki on vetämässä näitä ihmisiä puoleensa. Käsitteenä armolahjat on tuolla Raamatussa selitetty lyhyesti. Sanotaan, että se on aika pieni. Siinä on 9 eri lahjaa. Ja näyttää kuitenkin siltä, kun luetaan Raamattua, että siellä on paljon laajemmin, paljon enemmän asioita, mutta nuo 9, joita on mainittu, niin ne on siellä. Ja kyllä niitä on käytykin täällä läpi jo usein. Edelliskerralla saatettiin jo käydä läpi, Veli-Matti on käynyt läpi, mutta ehkä se on ihan hyvä, jos jatkaa niitä ja käydä kuitenkin asioissa hiukan lävitse. Paavali lisää tähän armolahjojen joukkoon iankaikkisen elämän Jeesuksessa Kristuksessa. Eli me ollaan päästy uskoon. Se on armo. Se on Jumalan armolahja. Vaikkakin ei siinä mielessä, mitä me normaalisti ymmärretään, mutta se on kuitenkin kaiken perusta. Ja eikä sitä voida väheksyä. Se on äärettömän tärkeä osa. Ja korintolaiskirje sanoo 7:23-24, te olette kalliisti ostetut, älkää olko ihmisten orjia. Pysyköön kukin, veljet, Jumalan edessä siinä asemassa, missä hänet on kutsuttu. Tämä on aika erikoinen paikka. Mä joskus ajattelin, mulla oli kauhea into, että mä haluan lähteä evankeliumin työhön. Ja mä ymmärsin, että tämä tarkoittaa sitä, että mä olin silloin jonkunlainen yrittäjä, ei saa väheksyä, niin kuin Leevi sanoi. Mä olin yrittäjä, tein yritystyötä, toimin suunnittelijana, arkkitehtina ja muita asioita liittyen rakentamiseen. Sitten mä ymmärsin, että mun pitäisi nyt pysyä näissä hommissa, enkä lähteä hötköilleen evankeliumityöhön. Sitten se kuitenkin meni niin, että mä pysyin niissä, tein eri vaiheissa eri tavalla, koska tietysti asiat muuttuu ympärillä ja kaikki. Ja sitten kun eläkkeelle siirryin, niin mä siirryin enemmän tai vähemmän kokoaikaiseen evankeliumin julistukseen. Että nyt mä olen tuolla Valtiassa julistamassa evankeliumia ja myöskin täällä kotimaassa sen, mitä otona voi tehdä. Otetaan tässä nyt vähän kertausta vielä. Paavali, hän loi varsinaisen armolahjojen opin ja hän käsittelee niitä ensin osittain roomalaiskirjeen 12:6-8 ja sitten vähän laajemmin, aika paljon laajemmin, 1 korintolaiskirje 12, 13 ja 14 luvut. Ja tämä on ihan kaikille kotiläksynä. Kannattaa lukea, jos sä haluat kokea sitä, että sä saat jotain armolahjoja, koska ne on äärettömän tärkeitä. Äärettömän tärkeitä. Oikeastaan voi ajatella, että seurakunta voi hyvin, jos meillä on armolahjoja ja me käytetään niitä rohkeasti. Että me mennään ja rukoillaan ihmisten puolesta, tuodaan sana, jos me koetaan, että Jumala puhuu sun henkees, tuodaan sana naapurille. Sanotaan, hei, mulla on sellainen olo, Jumala haluaa, että sä teet jonkun asian näin ja näin. Tai mennä rukoileen. Hänen puolestaan joku sanoo, että mä olen sairas, mulla on tämmöinen. Mene ja rukoile tämän ystävän puolesta. Jumala voi koskettaa. Se on ihan normaalia. Siis että mä ajattelen näin, että meidän seurakuntalaisina pitää löytää
enemmän sitä alkuaikojen intoa, alkuaikoinen rakkautta, tulta, mitä Jeesus halusi heittää tänne maan päälle. Silloin kun alkuseurakunta alkoi, siellä kuulkaa rukoiltiin, siellä ei mitään asiaa tehty ilman rukousta ja rukoiltiin ihmisten puolesta, jos joku sairasti, niin aina tapahtui. Ja Jumala paransi, Jumala kohtasi ihmisiä. Mutta kun puolustaja tulee, jonka minä lähetän teille Isän tyköä, totuuden henki, joka lähtee Isän tyköä, niin hän on todistava minusta. Näin Jeesus sanoi. Ja kun Jeesus oli yhdessä opetuslastensa kanssa, käski hän heitä ja sanoi, älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa Isältä sen lupauksen täyttymistä, jonka te olette minulta kuulleet. Sillä Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan pyhällä hengellä. Ei kauan näiden päivien jälkeen. Ja Jeesus otettiin sitten ylös, kun hän oli tämän sanonut. Tai oliko siinä joku päivä vielä, mutta kuitenkin se oli noin 10 päivää ennen sitten, kun se tapahtui. Siellä oli Shavuot, eli helluntai, ja siellä tapahtui asioita. Apostolin teoissa 2:2-4 sanoo, ja tuli yhtäkkiä humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää, ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat ja asettuivat heidän itse kunkin päälleen. Ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyksi ja alkoi puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille antoi. Tämä oli se Jeesuksen lupaus, joka täyttyi silloin helluntaina. Meillä on aivan kohta, tämän kuun lopulla on helluntai 24. päivä. Niin ei meidän tarvitse sinnekaan asti odottaa. Se voi tapahtua vaikka tänä päivänä. Ja sitten sen jälkeen, kun oli tämä ensimmäinen henkikaste, Pyhän Hengen täyteys tullut siellä, niin apostolit tekivät väkevää työtä. Ihmisiä tuli uskoon valtavia määriä. 3000 henkeä tuli ensimmäisenä päivänä. Se oli jotain ihmeellistä. Ja sitten kun apostolit lähtivät, tässä sanotaan apostolien teos 8:14-17, mutta kun apostolit, jotka olivat Jerusalemissa, kuulivat, että Samaria oli ottanut vastaan Jumalan sanan, he lähettivät heidän tykönsä Pietarin ja Johanneksen, ja tultuaan sinne nämä rukoilivat heidän edestänsä, että saisivat Pyhän Hengen, sillä ei hän ollut tullut vielä yhteenkään heistä, vaan he olivat ainoastaan kastetut Herran Jeesuksen nimen. Silloin he panivat kätensä heidän päällensä ja he saivat Pyhän Hengen. Ajatelkaa, ystävät. Jumala valtuuttaa joitakin palvelijoitaan rukoilemaan ja rukoilemaan meidän toistemme puolesta niin, että hän täyttää meitä Pyhällä Hengellä ja tulella. Antaa erilaisia armolahjoja. Sillä mistä se johtuu? Tämä on valtava paikka. Ajatelkaa, Jeesus itse asuu Pyhän Henkensä kautta meissä. Hän asuu meissä. Kristus teissä, kirkkauden toivo. Kolossalaiskirje 1:27. Se on sellainen totuus, lyhyesti sanottuna, että se on valtava. Niin kuin me laulettiin Jeesuksessa tässä lauluja. Hän on meissä, hän on täällä tänään. Hän on meissä sisällä asuva ja asuu meissä. Kristus Martissa, Kristus Leevissä. Hän on täällä ja hän vaikuttaa meidän keskellämme. Ajatelkaa. Muistatteko muuten, kun tulitte uskoon, niin eikö se ollut erikoista, että kun se katsoi ulkonakin, niin värit oli paljon kirkkaampia, syvempiä. Ihmiset oli ihania. Mä uskon, että kun Jumala saa koskettaa meitä, se tilanne tulee, että me saadaan sellainen uudistus ja uusi kosketus ja tuoreus elämäämme. Ja me katsellaan tätä maailmaa ihan uusin silmin, uusien silmälasien läpi. Ja kyllä me voidaan olla ihan onnellisia. Amerikkalaiset mielellään sanoo be happy. Se kuulostaa siltä, mutta kyllä se
on niin hyvä, että kun me saadaan olla Herran omia, me saadaan täyttyä Pyhällä Hengellä ja hänen voimallaan ja tulellaan, niin kyllä me voidaan olla onnellisia, me voidaan olla iloisia ja me saadaan olla iloisia. Tämä on hyvä muuten muistaa, puhutaan armolahjoista, niin ne annetaan tätä aikaa varten. Joskus sitä ajattelee, että okei, nämä on sellaisia hienoja, niin me taivaassa kun ollaan, niin me saadaan sitten jatkaa. Mutta ei ne ole taivasta varten, ne on tätä aikaa varten. Se on tarkoitettu. Vain yksi asia on mikä jää. Se on rakkaus. Rakkaus meidät toisiamme kohtaan. Ja jos mä olen ymmärtänyt oikein, niin taivaassa me rakastamme kaikki toinen toistamme. Ja kyllä meidän pitäisi vähän harjoitella täälläkin, muuten se ei ole ihan onnistu. Mä tiedän, Veli-Matti puhuu tästä. Tämä on hyvä asia. Eli armolahjoja me tarvitaan täällä. Ja mitä varten? Sitä varten, että me näytetään, hei, mulla on tämmöinen armolahja, eikö ole hienoa, ja ollaan iloisia, pidetään kokouksia, lähdetään kotiin ja ollaan tyytyväisiä. Ei se ole muuten sitä varten. Se on sitä varten, että seurakunta rakentuu. Seurakunnan rakentamista maan päällä, että se voisi hyvin, että me oltaisiin kykeneviä palvelemaan sanassa, palvelemaan toisiaan ja täyttämään Jeesuksen käskyt. Mitä hän on käskenyt? Rakastakaa toinen toistanne ja viekää evankeliumia kaikkialle maailmaan. Jeesus käski näitä kahta asiaa. Rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikessa sydämestä, kaikesta voimastasi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Tämä on Jeesuksen käsky. Hän sanoi, että siinä riippuvat kaikki laki ja profeetat. No, mitä ne luonnolliset lahjat on? Totta kai ne on tarpeen. Meillä on luonnollisia lahjoja. Meillä on syntymälahjoina erilaisia asioita, osaamista, laulun taito, muusikkoja, on erilaisia tehtäviä, sitten opittuja asioita. Joku on lääkäri, joku tekee muita asioita. Totta kai ne on tärkeitä seurakunnan keskellä, mutta armolahjat on myöskin, ja ne on äärettömän tärkeitä, koska ne on yliluonnollisia. Ne on yliluonnollisia, ne ei ole mitään luonnollista. Ei se ole sellaista luonnollista, että se nyt on vain jossakin. Että Leevissä on nyt kaikki armolahjat toiminnassa. Ja, no ei, mutta mä nyt vaan sanon, että olisi nyt armolahja toiminnassa ja että se on hänelle syntymälahja. Ei se on näin. Se tulee Pyhän Hengen kautta ja Jumala antaa ne. No minkä takia meidän pitää palvella tällä tavalla, että me rakennetaan seurakuntaa? No totta kai. Mä ainakin sanon, että mä en ole valmis vielä. Että me ei olla valmiita. Se on meidän jokaisen kristityn. Me ollaan vielä keskeneräisiä. Ja sen takia me ollaan Jumalan rakennustyön kohteena. Ja se tapahtuu ainoastaan hengen, Pyhän Hengen armolahjoja niiden vaikutuksen kautta. Me päästään jossakin vaiheessa. Mua joskus harmitti, yksi veli tuli sanomaan, se oli Huittisissa, sitten on 30 vuotta aikaa. Ja mä olin sitten tietenkin, mä ajattelin, että mä olen ihan kunnossa jo, että mä olen täysin tiedän näitä asioita ja kyllä nämä asiat. Ja hän sanoi, että kunnes me kaikki pääsemme yhteyteen uskossa, Jumalan pojan tuntemisessa ja täyteen miehuuteen Kristuksen täyden iän määrään. Mua vähän ärsytti, mutta se on totta, että me pääsemme Kristuksen täyden iän määrään. Näin on. Tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi. Näin Efesolaiskirje sanoo 12.13. Palveluksen työhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen, kunnes me kaikki pääsemme yhteyteen. Jumalan pojan tuntemisessa täyteen miehuuteen, Kristuksen täyden iän määrään. No, Pietari tiivistää niin kuin aina tosi hyvin. 1 Pietari 4:10. Palvelkaa toisianne kukin sillä armolahjalla, minkä on saanut.
Eli Leo on saanut armolahjan, hän palvelee sillä armolahjalla. Voi olla, että hänellä on virka, että se on sitten hengen viraton vielä oma alueensa. Me palvellaan toinen toisemme sillä armolahjalla, jonka on saanut. Ja Paavali kehottaa meitä tavoitteleen armolahjoja. Ja hän sanoo, että meidän tulisi tavoitella innokkaasti. Ei sillä, että no, jos Herra nyt sattuisi mulle antamaan tänään jotain armolahjoja. Ei, meidän pitää innokkaasti tavoitella. En mä osaa varmaan selittää niin innokkaasti, että miltä se pitää olla, lapset on sellaisia, ne on innokkaita, nyt mä haluan sitä ja tätä. Ja se pitäisi olla sellaista, ja Jumala etsii tällaista mielenlaatua. Meillä on lapsen mielistänyt Jumalan valtakunta, ja lapset etsii innokkaasti, ja niin Jumalakin meiltä odottaa, että me innokkaasti etsimme hänen armolahjoja ja valtasuuruuttaan. 1 Korintolais 14:1-3 sanoo, että tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää saamaan hengellisiä lahjoja, mutta varsinkin profeetoimisen lahjaa. Sillä kielillä puhuva ei puhu ihmisille, vaan Jumalalle. Ei häntä näet kukaan ymmärrä, sillä hän puhuu salaisuuksia hengessä. Mutta profeetoiva puhuu ihmisille rakennukseksi ja kehotukseksi ja lohdutukseksi. Ja minusta toi on erikoinen. Paavali sanoo 1 Korintolais 12 siinä lopussa 31 jakeessa, pyrkikää osallisiksi parhaimmista armolahjoista, ja vielä minä osoitan teille tien, verrattoman tien. Eli Paavali lupaa meille verrattoman tien, kun me pyritään osallisiksi parhaimmista armolahjoista. Niin mä ymmärrän, että ajattelen tänä päivänä, että seurakunnan keskellä monissa paikoissa, ei yksin Suomessa, monissa paikoissa on se ongelma, että ei tiedetä armolahjoista, ei tavoitella niitä, ei ole kiinnostusta. Kaikki menee hyvin, musiikki meni hyvin, saarna meni hyvin, kaikki hyvin ja lähdetään ihan samanlaisena pois kuin tullaankin. Kyllä meidän kokouksen pitäisi olla sellainen, että kun me tullaan kokoukseen, me ollaan sillä mielellä, että Herra, mitä sä tänään teet meille? Eikö? Sellainen, että me odotetaan, että Herra, ilmesty tänään ja tee jotain. Ja me pyydämme, että Herra, sä parannat jonkun. Tai että Herra, pelasta ihmisiä. Auta sitten meidän naapuria. Rukoillaan naapurin puolesta, että sen asiat menee kohdalleen. Tai että se tulisi Jeesuksen tykö ja pelastuisi. Että meidän naapurit, vaikka nyt muuta kuin koko taloyhtiö tulisi uskoa. Eikö niin? Paavali opettaa meille korintolaiskirjeessä 12:8-11. Siellä on 9 armolahjaa. 9 armolahjaa. Ne on yliluonnollisia. Hengen lahjat, ja ne annetaan yhteiseksi hyödyksi. Jos luetaan vielä 1 Korintolais 12:6-11. Voimavaikutukset ovat moninaiset, mutta Jumala, joka kaikki kaikessa vaikuttaa, on sama. Mutta kullekin annetaan hengen ilmoitus yhteiseksi hyödyksi. Niinpä saa hengen kautta toinen viisauden sanat, tiedon sanat sama hengen vaikutuksesta. Toinen saa uskon samassa hengessä. Toinen taas terveeksi tekemisen lahjat siinä yhdessä hengessä. Toinen lahjat tehdä voimallisia tekoja. Toinen profetoimisen lahjan. Toinen lahja arvostella henkiä. Toinen eri kielillä puhumisen lahjan. Toinen taas lahjan selittää kieliä. Mutta kaiken tämä vaikuttaa
yksi ja sama henki, jonka jakaen kullekin erikseen niin kuin tahtoo. Paavali mainitsee lisäksi tuolla roomalaiskirjeessä, niin kuin tuossa tuli esille, profetian lahjan ohella armolahjoina palvelemisen, opettamisen, kehottamisen, antamisen, johtamisen ja laupeuden harjoittamisen. Eli roomalaiskirje 12.6-8. Meillä on erilaisia armolahjoja sen armon mukaan, mikä on annettu. Jos jollakin on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan, kun hänellä uskoa on. Jos on virka, pitäköön virasta vaarin. Jos joku opettaa, olkoon uskollinen opettamisessaan. Jos kehottaa, niin kehottamisessaan. Joka antaa, antakoon vakaasta sydämestä. Joka on johtaja, johtakoon toimellisesti. Joka laupeutta harjoittaa, tehköön sen iloiten. Paavali puhuu tässä vielä tällaisen sarjan näitä erilaisia asioita, jotka on myöskin Jumalan armolahjoja. Ja Lehkosen Raimo laittaa sen niin, että opetuksen korkean tason varmistamiseksi, tämä on aika hienosti sanottu, Kristus on lahjoittanut seurakunnalleen tärkeitä hengellisiä virkoja. Hän on antanut tärkeitä virkoja, joita Raamattuun on kirjattu 5 virkaa. Mä en puhu näistä nyt yhtään enempää, se on joku toinen kerta, koska tämä jatkuisi vielä 6:ltakin. Apostolit, profeetat, evankelistat, paimenet ja opettajat. 5 virkaa, joita on seurakuntaan annettu. No mitä ne diakonit on? No se on vaan lisätty siihen jälkeen, mutta nämä apostolit, profeetat, evankelistat, paimenet ja opettajat, se on ne 5 hengen virkaa, jotka on annettu. Mun täytyy kertoa, asuttiin vielä Floridassa, se oli varmaan ennen 2000-luvun vaihdetta. Oltiin siellä ja mä ihmettelin jotain asiaa, että kun seurakunnassa on tilanne tämä ja meidän seurakunnissa niin tuntuu, en mä tiedä onko susta koskaan tuntunut siltä, mutta tuntuu, että joku asiat ei ole kohdallaan. Ja mä uskon, että se oli Jumalalta nähty uni. Hän näytti semmoisen unen, että oli pelkästään käsi. Niin kuin tätä myöten, se käsi näkyi siinä. Ja siinä oli 5 sormea. Ja koko muu ruumis oli aivan mätä. Jos se kuvasi seurakuntaruumista, niin se oli aika paha tilanne. No tällainen joka tapauksessa siinä mun unessa näytettiin. Se käsi oli ainut, joka oli ehjä ranteeseen asti. Ja sitten ne sormet alkoi liikkua, ne 5 sormea. Ne alkoi liikkumaan pikkuhiljaa. Ja mitä tapahtui, oli se, että se käsi alkoi parantua. Ensin lähti tänne, tuli kyynärpäähän ja siitä eteenpäin olkapäähän, kun ne sormet liikkuu. Eli mä ymmärsin näin, että ne oli Jumalan asettamat 5 virkaa, olivat toiminnassa. Ja ne toimivat siinä seurakunnan keskellä ja siellä alkoi parantuminen tapahtua. Jumala tekee Pyhän Henkensä kautta tätä työtä. Ja mä uskon, että meidän pitää ottaa tänäkin päivänä vakavasti tämä asia. Jumala toimii edelleen Pyhän Henkensä kautta käyttäen palvelijoitaan, käyttäen meitä jokaista, käyttäen niitä, joilla on hengen virka, Jumala on asettanut seurakunnan keskelle. Ja totta kai seurakunnan vanhimmat myöskin siunaa, koska Raamattu opettaa Pyhä Henki ja me. Ei se ollut niin, että pelkästään joku saa Pyhän Hengen ilmoituksen, nyt sinä olet saanut profeetan viran ja sillä tavalla. Kyllä se täytyy niin kuin tunnustaa myöskin seurakunnan keskellä, eikö niin? Ja seurakunnan vanhimmat, joku voi sanoa, okei, meillä on nyt vähän tämmöisiä surkeita vanhempia, että näistä ei oikein ole mihinkään, mutta kunhan nyt on. Se on kuitenkin se virka ja se tehtävä ja Jumala vastaa siitä ja ne, jotka siinä tehtävässä ovat, vastaavat Jumalalle. Ei siinä sen kummempaa. Ja Jumala toimii sen järjestyksen mukaan, jonka hän on asettanut. Hän tekee. Hän asettaa seurakunnan. Hän on sen tehnyt. Tässä on mullakin mennyt
30 vuotta aikaa suunnilleen, että mä oon oppinut ymmärtää nämä asiat oikeasti. Mutta Jumala tekee kaiken kauniisti. Hänellä on tarkka suunnitelma ja meidän pitää vaan nähdä ja ymmärtää tämä seurakunnankin asia ja se suunnitelma, eikä lähteä taistelemaan niitä asioita vastaan, mitä me luullaan, että hei, me tehdään nyt oikein. Rukoile sen asian puolesta, jos sua häiritsee joku asia seurakunnan keskellä. Rukoile sen puolesta. Jumala toimii. Jumala tekee asioita. Hengen virat, ne on tärkeät asiat, mutta me ei mennä niihin sen syvemmälle. Se on Efesolaiskirje 4, 11 ja 13. Voit lukea sieltä ihan itse. On tärkeää muistaa, että jokainen meistä, joka on saanut armolahjan, tai jollain voi olla useampia armolahjoja, että me ei laiminlyö. Ainut menee sormi ihan iteenpäin. Että me laiminlyö sitä armolahjaa, jonka Herra on meille antanut. Emme ole virittänyt sitä palavaksi. Meidän pitää virittää se palavaksi niin, että se toimii seurakunnan keskellä. Että se hyödyttää seurakuntaa. Tai sitten, että no, me kotona mamman kanssa rukoillaan ja sillä hyvä. Kaikki hyvin. Ei ole. Ei auta yksin se. Totta kai me rukoillaan kotona ja rukoillaan vaimon puolesta. Mutta älä laiminlyö, Raamattu sanoo 1 Timoteos 4 ja 14. Älä laiminlyö armolahjaa, joka sinussa on, joka sinulle annettiin profetian kautta vanhinten pannessa kättensä sinun päällesi. Eli jos nyt kysyt, että miten voi täyttyä Pyhällä Hengellä, miten voi saada armolahjaa, vanhimmat rukoilevat. Vanhimmat rukoilevat, panevat kätensä sinun päällesi. Ei se on Raamatun mukainen. Ei se ole niin, että no ei, no nyt kuitenkaan raukat pysty mitään rukoilemaan. Mutta kun me rukoillaan, Jumala tekee. Eihän me sitä tehdä, vaan Jumala. Jumala antaa ja Jumala vastaa sanastaan. Ei meidän tarvitse sitä murehtia sitten. No, ainoastaan se, että me ollaan käyttökelpoisia. Tehty parannusta Herran edessä. Tehty parannusta vaimon edessä. Tehty parannusta joka paikassa. No, vähän vitsiä. Mutta tarkoittaa sitä, että meidän on tehtävä parannusta ja oltava puhtaat ja oltava siinä tilanteessa, että me voidaan palvella. Ja Herra voi käyttää armossaan. No mitä tämä viisauden sanoissa, tässä on muutama ajatus, 3 minuuttia on aikaa, puoleen tuntiin, voi mennä 2-3 minuuttia yli. Tässä on viisauden sanat oli ensimmäisenä ja se on yliluonnollinen viisaus, mikä Jumala antaa. Ihan pieni pätkä tuosta. Ja kun paljon oli väitelty, nousi Pietari, niin kuin aina tekee, mutta se on nopea kaveri. Miehet, veljet, te tiedätte, että Jumala jo kauan aikaa sitten teki teidän keskuudessanne sen valinnan, että pakanatkin minun suustani saivat kuulla evankeliumin sanan ja tulivat uskoon. Ja Jumala, sydänten tuntija, todisti heidän puolestansa, antaen heille pyhän hengen, samoin kuin meillekin. Oli jostain asiasta kiistaa ja Pyhä Henki vaikutti, että Pietari sanoi nämä sanat. Yliluonnollinen tieto on tiedon sanat, joka auttaa ymmärtämään tilannetta. Se saattaa olla myöskin sitä. Ja tiedon sana on sellainen, jossa nyt ajatellaan, että niin Jeesus keskusteli siellä opetuslastensa kanssa ja hän kysyi, mitä te sanotte minusta? Näin Jeesus kysyi. Ja Pietari tietysti sanoi, että sinä olet Jumalan poika. Ja Jeesus sanoi hänelle, että ei liha eikä veri ole sitä sinulle ilmoittanut, vaan minun isäni, joka on taivaissa. Eli tässäkin oli tällainen tiedon sana esimerkki. Se on nyt Raamatusta otettu ja paljon on tiedon sanoja. Tiedän, että tiedon sanat, Marja-Leenalla toimii tiedon sanat. Mä tiedän sen. On joskus kokenut, että on tullut asioita, jotka ihan selkeästi
toimii ja on tullut Jumalan maailmoista. No, miten sitten se hengellisyyden mittaus tuli tuossa esille sellainen ajatus, joku sanoi, hei, mulla on niitä ja niitä armolahjoja. Hengellisyys mitataan ihmisen suhtautumisesta seurakuntaan. Jos hän ei välitä olla yhteydessä seurakuntaan, käyttää armolahjojaan muutoin kuin seurakunnan rakentamiseksi, hän ei ole ymmärtänyt, että kaikki armolahjat koetellaan seurakunnan keskellä ja ne on tarkoitettu seurakunnalle, seurakunnan rakentamiseksi. Tämä on se marssijärjestys ja se tarkoitus, jonka Jumala on asettanut. Uskonlahja, se ei ole sama asia kuin, että me ollaan uskossa. Uskonlahja on se, että me saadaan yliluonnollinen usko johonkin asiaan. Mä olen ottanut esimerkin se, että kun me vuonna 1992 lähdettiin Floridaan, meillä oli tuskin mitään matkarahaa tai oli ehkä muutamaksi päiväksi perillä. Oli $2,000 rahaa ja lähdettiin Floridaan perheenä ja ajateltiin, että me muutamme sinne. Ja kaikki sanoi, että hei, sä oot hullu, miksi sä muutat sinne, tehän kuolette sinne, ettehän te siellä selviä millään. Mä sanoin, kuule, tilanne on nyt se, että mulla on ihan sama, kuolenko mä täällä vai kuolenko mä Floridassa. Että tämä oli tilanne. Ja mulla oli sellainen uskohenki, että me lähdetään. Ja me lähdettiin. Asuttiin siellä 14 vuotta. Se riitti 14 vuotta. Herra antoi uskon hengen ja myöskin Herra johdatti ja vei eteenpäin. Ja meillä oli se näky, että Jumala lähetti meidät sinne. Me ei oltaisi täällä selvitty. Tilanteet oli sellaiset. En niistä sen enempää. Eli usko vaikuttaa asioita, että me voidaan näin toimia ja tuoda se uskohenki siihen tilanteeseen ja sanoa, että näin, Herra on takana, mennään eteenpäin. Vaikka meillä ei ole. Toinen asia joskus oli sellainen, meillä oli iso tapahtuma täällä Suomessa, kun 2007-2008, niin Vammalassa järjestettiin semmoinen kuin Sar Salom-konferenssi. Ja meillä oli pankkitilillä 500 € rahaa. No te tiedätte, että 500 ei pitkälle pötkitä. Ja Herra antoi mulle siihen näyn. Tehdään konferenssi, tehdään tämmöinen. Sen budjetti oli jossakin 3,5 tonnia, sekin on vähän. Ja se oli ihmeellinen asia. Herra antoi siihen varat. Kun lopetettiin, meillä oli se 500 edelleen tilillä. Herra on ihmeellinen. Herra on ihmeellinen. Hän antaa tämmöisiä asioita. No, pelastava usko, me tiedämme sen, mikä se on. Se on, että me jättäydymme Herralle ja me luotamme, uskaltaudutaan Herralle. Eli heitetään elämämme, annetaan hänelle, se on se. Mutta se ei ole tämä usko. Parantamisen lahjat, ihmisiä parantuu. Veli-Matti tietää, hän on lääkärinä nähnyt yliluonnollisia parantumisia, joilla ei ole mitään tekemistä sen normaalin parantumisen kanssa, vaan Jumala erityisellä tavalla saattaa parantaa ihmisen. Yön aikana tapahtuu ihme ja suuria asioita. Ja Jeesushan lupasi meille, että me voidaan ja me saadaan toimia ja me voidaan rukoilla ihmisten puolesta. Jeesus sanoi, että joka uskoo minuun, myös hän on tekevä niitä tekoja, joita minä teen, ja suurempiakin kuin ne ovat. Hän on tekevä, sillä minä menen Isän tykö. Näin Jeesus sanoi. Ajatelkaa, että me voidaan tehdä asioita, ja Jeesus on luvannut meille tämän. Hän ne tekee, ei me. No, Uudessa testamentissa on monta asiaa puhuttu ja myöskin Vanhassa testamentissa on parantumisia tapahtunut. Muistatte, kuinka Elia paransi, tai itse asiassa se poika oli kuollut ja hän teki sellaisen ihmeen Jumalan avulla.
Mutta se, että meille on nyt se tilanne, että jokainen Jeesukseen uskova voi saada asioita ja voi olla osallinen näistä armolahjoista ja saa erilaisia asioita. Voimatekojen tekeminen. Tässä aika alkaa loppuun. 4 minuuttia on mennyt ylitte puolesta tunnista ja meillä alkaa ehtoollinen. Niin mennään ihan nopeasti tämä vaan läpitte. Mutta sanotaan, että näyttäviä ihmeitä raportoidaan usein siellä, missä on tuore, missä on ihan uusi alku. Jossakin täysin ihmiset ei tiedä mitään kristinuskosta ja ne tulee uskoon, siellä tulee herätys, ihmisiä pelastuu. Ja tämmöisiä. Tai sitten, että on hengellinen herätys on just käynnissä, niin siellä tapahtuu ihmet, eikö niin? Mutta ei siellä tapahdu, missä on semmoinen kuiva ja plunkkiintunut ilmapiiri, niin ei siellä tapahdu mitään. En mä tiedä, onko plunkkiintunut Suomeen, mutta semmoista joskus käytetty. Tällainen ilmapiiri, mutta missä on tuore Jumalan henki? Halleluja. Siellä Jumala ilmestyy ja tekee asioita. Jossain Indonesiassa, kun ne luki Raamattua, ja täällähän nämä kävelee vetten päällä. Niin nehän kulki siellä saaressa toiseen sitten, kunnes joku tuli, että ei tällä ei kuulu tehdä. Ne kulki, jotka tuli uskoon, niin ne teki tämmöisiä, Jumala teki ihmeitä, ne uskossa käveli ja ne meni. Tämmöistä on tapahtunut. Tämä on ihan tosiaan. Näitä erilaisia lahjoja, mutta nyt meidän pitää varmaan alkaa päättelemään tätä kokousta ja on erilaisia armolahjoja ja vieläkin niistä, mutta hei, tämä on semmoinen hieno asia. Ensi lauantaina, 9. päivä, on koko päivä täällä Alfa-kurssin merkeissä. Katsotaan muutama videonpätkä ja harjoitellaan käytännössä. Eikö niin, veli-Matti? Ei ole Alfa-kurssia. Ei ole. Ei, mutta liittyen tähän. Joo, mutta niin, kaikki on tervetulleita ja harjoitellaan käytännössä, rukoillaan toistemme puolesta. Ja harjoitellaan käytännössä erilaisia armolahjoja, jospa Jumala ilmestyy. Rukoillaan ja tullaan rukouksen hengessä siihen. Rukoillaan, että hän tekee ihmeitä Jeesuksen nimessä, suuria ihmeitä, täyttää pyhällä hengellä ja tuleella ja antaa erilaisia armolahjoja. Ja mä uskon, että alkaa kuulumaan, että Äätsän seurakunnassa tapahtuu ihmeellisiä asioita. Nyt jo puhutaan miesten piiri, väkevä miesten piiri, mutta nyt alkaa tapahtua hengellisiä muita asioita, joita me saadaan ihmetellä. Sanoinko mä vähän ylittää? Sitten eräs tärkeä asia on kyky erottaa henget tai henkien erottamisen armolahja. Se on tärkeä tänä päivänä. Just näitä, mitä Leevi koki. Hänellä heti tuli sellainen hälytyskello, että mikähän tämä on. Se on juuri se henkien erottaminen. Henkien erottaminen. Kuunnellaan, mitä Jumala puhuu. Vaikkakin profeetia on tärkein, ja sanotaan, ainakin Paavali sanoo, että se on se, mitä meidän pitäisi tavoitella ja innokkaasti, mutta nämä muut ei ne ole yhtään sen vähäarvoisempia kuitenkaan, koska niillä on oma paikkansa ja oma merkityksensä. Eli me ollaan lopun ajassa, jolloin kaikenlaisia asioita tulee. Silloin on hyvä olla henkien erottaminen. Ja se ei ole mikään ihmeellinen, se vaan on, että tulee sellainen pieni hälytyskello. Alkaa kilistää korvassa ja sitten huomaat, että hei, nyt pitää olla tarkkana ja tutkia sanasta. Eli tällaisia on. Ja kielillä puhuminen, niitä oli useampia, mutta se, että sellainen kielillä puhuminen, joka voidaan tulkata, niin on niin kuin seurakunnan keskellä. Jos meillä on ulkopuolisia ja me puhutaan kielillä, kukaan ei tulkkaa, niin Paavali opettaa siitä, että nehän ajattelee, että te olette mielipuolia, että eihän tollasta ole. Mutta jos se tulkataan ja jos se puhutaan, käännetään se, että mitä se tarkoittaa. Ja tulee sana, joka vaikuttaa esimerkiksi sen ihmisen, joka sen ulkopuolisen korvaan, joka se kuulee, niin hei,
Hän joutuu tekemään parannusta. Hän tietää kaiken. No ei me tiedetä, mutta Jumala tietää ja antaa yliluonnollisen ymmärryksen. Toki kielillä puhuminen, Paavalihan sanoi sen, että hän puhuu kielillä enemmän kuin teistä yksikään, mutta hän käyttää sitä kotonaan ja yksityisissä rukouksissaan ja rukoilee siellä Jumalaa. Hän näet puhuu kielillä, jota kukaan ei ymmärrä, paitsi yksi Jumala, ja hän puhuu salaisuuksia hengessä. Eli se oli kyky tulkita kieliä, se on tärkeää, se on yhtä kuin profetia. No, edelleen palataan tähän, palvelkaa toisianne kukin sillä armolahjalla, minkä on saanut Jumalan moninaisen armon hyvinä huoneen haltioina. Pietari sanoo näin, 1. Pietari 4:10 ja 1 Korintolaiskirje 12:31, ja tähän voidaan päättää, pyrkikää osallisiksi parhaimmista armolahjoista, ja vielä minä osoitan teille tien, verrattoman tien. Näin Paavali lupaa Jumalan sanassa, ja näin me voidaan toimia asioissa. Ja tosiaan lauantaina pyritään siihen, että me saamme kokea jotain ihmeellistä. Ja tänäänkin rukoillaan varmasti ehtoollisen jälkeen, niin voidaan rukoilla, jos sä haluat, niin sun puolesta. Malla tulee auttamaan ja veljet tulee auttamaan, vanhemmistoveljet. Voidaan rukoilla, jos sä haluat armolahjoja. Me teemme sen, mitä Jumala on käskenyt. Kiitetään Herraa. Kiitos Herralle. Ja siunataan varmaan ehtoollispöytä, mutta miten tämä sitten menee eteenpäin? Leevi johtaa. Ole hyvä, Leevi.